No moikka! Niin siinä kuulkaas kävi tänään, että meikäläinen tippuu hevosen selästä. Missä me ollaan, Mari? No hei, tämä on tämmöinen promovideo siis Mehiläiselle vaan. Ei ole mitään sattunut, mutta ihan vaan tultiin käymään. No, kerro ne, mitä tapahtui. No, sormi jää vinoo. Out. Se meni vähän ympäri. Noniin, no pian nähdään. Katsotaan. Että mitä on, onko jotain ihmeellisen. Pikkupukki tuli poinilta. Hyvin sä se ekan pukin selvisit. No joo, eka meni oikein hyvin, mutta toka oli vähän naista isompi. Okei, katsotaan miten meidän käy. Katsotaan. Ja pikku haaveri tuli. Mä ensin näytti siltä, että se olisi ehkä murtunut, tää sormi, mutta ei se ehkä olekaan. Huomenna mulla on vasta röntgen kuvaus. Tähän tarkistetaan varmaksi, että ei ole murtunut, mutta näin se lääkäri veikkasi, että se on vaan niin kuin venähtänyt ja sen takia se kääntyi vähän väärinpäin. Ja sit se palasi takaisin ja pikkasen turvoksissa. Mut kato, tämmöstä tässä sattuu. Ratsastus on tämmöstä ihan samalla kuin muutkin urheilut. Tai sitten kävele kadulla, niin sä voit siinä kaatua. Ja sit viime talvena, kohan se oli mun kaveri kaatu tuossa meidän pihalla kävellen. Ja sillä murtui oikeasti käsi. Et kaikennäköistä voi sattua ja tapahtua. Mutta mä tosiaan tänään tuli pikkupukki. Ja sitten tuli toinen pukki ja sen toisen pukin kohdalla mä sitten sieltä tupsahdin alas selästä. Mut joo, en olekaan pitkään aikaa tippunut. Et kai se oli aika kokea nyt sitten vihdoin ja viimein tämäkin taas pitkästä aikaa. Olen mä kyllä tippunut niin monta kertaa joskus nuorena hevosen selästä, että huhhuh. Mut sillaihän se olikin sanonta silloin nuorena, että sitten on vasta hyvä ratsastaja, kun on tippunut 100 kertaa. On ylittynyt jo. Mun pitäisi olla aika ok ratsastaja. Mut ei mitään. Hyppäsin takas selkää ja kaikki hienosti. Ei mitään. Semmoista sattuu. Hevoset säikähtelee ja muuta vastaavaa, niin sitten saattaa välillä pukittaa ja näin voi käydä. Tsemppiä teille. Toivottavasti ei tule haavereita ja toivotaan, että mullekin tämä haaveri jäisi nyt sitten pitkäksi aikaa ainakin tai vaikka loppuelämäksi viimeiseksi. Tämmöistä tänään.